Neandertalin ihminen ja nykyihminenhän on oikeastaan sama laji. Et silloin kun nykyihminen lähti leviämään tuolta Afrikasta Eurasiaan ja joskus vajaa 100 000 vuotta sitten, niin hän risteytyi Neandertalin ihmisen kanssa. Ja tätä tapahtui tosi monta kertaa 10 000 vuosien aikana. Ja sieltä tarttu mukaan näitä Neandertalin ihmisen geenejä ja niin muodoin myös ominaisuuksia. Esimerkiksi ihon väri, vaalea ihon väri, vaalea hiusten väri tuli neandertalilaiselta. Ne auttoi varmastikin talvisin pimeämmässä ympäristössä kuin mihin nykyihminen oli tottunut, mutta neandertalin ihminen oli tottunut. Ja sanotaan, että neandertalin ihmisiltä olisi myöskin tämmöisiä kuin vuorokausirytmi, illan virkkuus siirtynyt meille jostain syystä. Sitten lisäksi tällaiset asiat kuin metaboliset geenit on hyvin tärkeitä. Niiden semmoiset variantit, jotka auttaa siinä energian säilymisessä ja niin kuin selviämisessä kylmässä. Ja sitä kautta meille olisi myöskin tullut tätä niin kuin alttiutta tyypin 2 diabetekselle muun muassa. Ja sitten vielä kirsikkana kakun päällä on nuo immunigeenit. Eli kun neandertalin ihminen ja nykyihminen kohtas, he vaihtoivat geenien lisäksi myöskin taudinaiheuttajia. Ja neandertalin ihmisellä oli aika erilaisia taudinaiheuttajia, joihin hän oli jo sopeutunut. Ja niinpä ne neandertalin ihmisen tautigeenien vastustusvariantit oli myös sit hyödyllisiä nykyihmiselle. Ja niin niitä jäi meidän matkaan.